Moi seuraajalle. Jokainen kysyy minulta, että jakaa mun profiilitalla. Siksi tein tämän videon. Nimeni on Risa, japanilainen 29-vuotias. Tällä hetkellä tuissa hotellissa vastaanoton virkailijana ja maailmanvaihtojärjestössä osa-aikainen työllä. Vuonna 2023 elokuussa muutin Suomeen tekemään vapaaehtoistyötä Suomessa. Olin töissä englannin kielen päiväkodissa Uhteenvuodenlahdessa. Sitten palasin takaisin Japaniin viime kesänä. Olen opiskellut suomen kieltä verkossa ja etsin tapoja työskennellä Suomessa tulevaisuudessa. Elämä ei mene hyvin, että mä kuvittelin, missä on elämä. Ennen kuin asuin Suomessa, olin töissä vakuutusyhtiössä 5 vuotta. Se oli kova aika. Silloin päätin tekemään vapaaehtoistyötä Suomessa. Minulle suomen kieli on mun intohimo, kaunis ja se on hyvä tapa kommunikoida suomalaisen kanssa. Ja suunnittelen, että saada opiskelupaikkaa ensin ja sitten aion etsiä työpaikan Suomessa. Ja mun päiväkirja jatkuu vielä ja klikata seuraa ja katsoa mun sisältöä. Kiitoksia paljon. Moi moi!